takaisin sorvin ääreen. Eli töihin niin sanotusti. Pitää sitten olla hyvin säästeliäs nää kuukaudet. Mullahan tosiaan on tulossa se laivareissu tässä vielä huhtikuussa. Niin siihen asti mun pitää säästää hyvin, mulla olisi sinne sitten rahaa. No niin, se on perjantai-päivä ja nyt meikäläinen käy testaamassa tässä meidän lähihesessä chilikerrosburgerin. On kyllä juttuja tästä. Annan kyllä tälle hampparille niin 3/5. Mutta joo, semmoinen oli Ronin munien maistelu. Oli erittäin mielenkiintoinen. Kiitos Roni. Kiitos. No niin, se olisi nyt himoksella laskettelemassa ja laitetaan sukset jalkaan ja lähdetään laskettelemaan. Lähdetään ensimmäisenä tonne mun lempirinteeseen. Tuonne noin. Sitten mentiin. Wuhuu, haha. Todella hauskaa. No niin, ja sitten lähettiin. Oho! Tää laskettelu on kyllä tosi hauskaa. Kun on sukset jalassa ja tietää mitä tekee. Oho! Huhhuh. No niin, tässä seuraavaksi testataan, että miten meikäläisellä menee noin pujottelu tässä, joten eiköhän kokeilla, että minkälainen tuo mun pujottelu tossa oikein onkaan. Tarkoitus olisi pujotella nää ensin tästä oikealle näin, sitten vasemmalle näin, sitten oikealle wow, sitten vasemmalle wow, ja sitten taas oikealle wow. Näin ja noin ja näin, no siinä nyt tuppa noin, se oli hauska. Meikäläinen tässä nauttii vähän limonadia ja ehkä syön tässä jotain vähän sen ja sitten voitaisiin lähteä kotiin kohti saunaa. Niin otin tämmösen kanabits-aterian, eli valkosipuli majoneesia ja sitten täällä on tämmösiä rapsakoita kanoja ja ranskalaisia. Maistetaanpa sen sitten. Hyvä. Entäs sitten nämä kanat? Sitten kokeillaan kanaa tipaten. No niin, tähän loppuun mä haluan vielä kiittää kaikki, jotka katsoo tän mun lasketteluvideo, vaikka tää nyt ei ollut mikään ihmeellinen, mutta